Morjesta vaan kaikille ja tällä kertaa meillä olisi vähän Call of Duty Ghost jälkiselostusta ja pelimuotona meillä on Free for All, aseena Bulldog, gameplaynä 19 Gunstreak ja niin, eli meikä ei saanut Gamestrike ja Sniff ja mä en totesin, että mä en tähän peliin näin tule hirveästi koskemaan, päivitän tästä joskus, tähän tuli 0.5 gigan päivitys, mulla kestää 4 tuntia päivittää se. Mä oon tällä hetkellä 44-levunen multiplayerissa. Ja mä totesin, että mä en tuu enää koskaan tähän peliin. Tää on vaan jostain syystä niin järkyttävän huono peli mun mielestä. Tai no, tää vois olla hyvä peli, jos tässä ei ole sitä turhaa lagia esim. Valikossa. Niin et sä pysty tekemään siellä mitään PC:llä, kun se lagaa ihan järkyttävästi. Ja sitten tässä kohtaa, kun täällä tulee tällaisia pieniä lageja tässä gameplayissä, niin se on tää peli, mikä lagaa. Ja mä en tiedä, minkä takia se tekee tollaista, mutta se tekee mulla tollaista ihme freesailua. Ja ei tarvitse laittaa kommenteissa, laita se prioriteeteista normaaliksi, se on mulla siellä normaalina. Ja kaikki. Grafiikoita mä oon koittanut erilaisia, mutta tekee silti tätä ihme lagia. Ja mä en vaan tiedä, että on vaan jostain ihan järkyttävän huono mun mielestä. En mä nykyään enää hirveästi edes pelaa, mennessä sitä ääni lähtee. Niin, en nykyään enää oikeastaan edes pelaa Call of Dutya yhtään, vaan kun silloin, pelkästään silloin kun mä rekordaan. Mä jostain syystä, mä en vaan enää tykkää pelaa niitä. Mulla ei enää ole hauskaa, kun mä pelaan niitä. Ja silleen jostain syystä. Paitsi, aina mitä mä silloin tällöin jaksan pelata on MV2. Mutta nää kaikki muut, niin ei vaan oikeesti jostain syystä, ei vaan jaksa. Mä oon nyt pelannut lähiaikoina tuota CSGO Competitive. Niin tota, sitä on tullut jyynätty aika paljon tossa Allu ja muitten tällaisten tyyppien kanssa. Ja se on ihan järkyttävä hauskaa ainakin mun mielestä. Ja sitten... No, mitäs tässä nyt muuta? Minecraftia pelaillu. Ja, niin. Ei mulla mitään, en mä mitään erikoista sinänsä, mutta kodia mä vaan jostain syystä en vaan jaksa enää pelata. Mä en tiedä, tuliko mulla nyt taas tää, mulla oli yhdessä kohta tää juttu, että mä en vaan... Mä niinku vaan tylsistyin kodiin. Että saa nyt nähdä, jos tää into palaa tähän peliin uudestaan. Mutta kyllä mä tästä aina teen kommentareja silloin tällä, ettei sitä nyt tarvi. Mutta mä en tätä itse vapaaehtoisesti mene pelaamaan. Silleen, kyllä te tiedätte, mitä mä meinaan. Niin. Ja sitten mulla on tähän kommentaariin vielä pari sillä sit hyvää vinkkiä esim. Että tää Bulldog, tää ei oo mikään hirveen hyvä haulikko. Ainakaan nyt mä en tiedokseni tullut jotain juttuja, kun mä en oo nyt oikeesti pelannut johonkin yli viikkoon tätä peliä. Enkä varmaan tuu pelaamaankaan nyt pitkään aikaa. Niin tota, Silencer plus Extended Maxit ja Free for All, niin tää sit dominoi. Mutta kun tällä menee jotain Dominationia tai Ground Waria, laitais ihan mikä tää... Oho, sori mä vahingossa löin mikkiä, jos toi kuultoo. Niin tota... Pelaat ihan mitä tahansa muuta pelimuotoa, niin siitä ei vaan tuu mitään jostain syystä tällä aseella, niin ainut missä tää dominoi on tää Free for All. Ja sitten niinku, että jos tätä kun pelaat tätä mappia, niin tää spotti mitä mä tässä pidän, tää on ihan järkyttävän hyvä pitää. Varsinkin jos teillä on vähän paremmat kuulokkeet, että kuulette noita askeleita. Niin kun te varmaan tässä gameplayssä huomataan jossain kohti, kun mä käännyn sitä 80 astetta suoraan mun selkään vastusta. Ja se on siitä, kun mä kuulen tällä alueella kaikki askeleet, mistä tää tulee. Esim. Tos kohtaa. Mä kuulin tuon ajan ihan järkyttävää, tai noin järkyttävän kauas. Mutta sieltä kun se tuli, niin mä vaan käännyin ja lähdin tappaa se. Ja sitten mä taisin, olisiko just tossa kohtaa ollut, kun mä jäin venaa tota äijää, kun mä kuulin, että se tulee sieltä vielä. Ja niin. Ja sitten perus host migration ja peli loppui siihen. Mä en tiedä, tää niinku... Tää peli vaan on mun mielestä ihan järkyttävää paskaa. Mutta se nyt on mun mielipide, turha siitä ruveta kommenteihin mitään flameja laittaa. Mutta jos piditte videosta, muistakahan tykätä. Ja se olisi vaan morjens video.